Mikä se on päivän teema? Tästä lähdetään päivän rataa teema. Kohti kohtaa. Lähdetään possuampuun ja pakutellaan koko päivä possuun menemään ja sitten lähdetään takaspaan riisiin. Joo, tänään on taas pitempi matka eessä, että sitä ootellessa. Ja aika halvaksi tuli. Ei ollut paljon. Ei se rantaa. Merci. 54.10. Paljon sieltä tuli? 54 euroa, kolme, en miten me oltiin, kaksi yötä ja syötiin 7 kertaa. Sen verran sakkoa kuitenkin. Ja no, mutta ei se. Opiskelijabudjetti on ihan sopiva. Niin, ei se tässä konkurssissa niin paljon paina. En tiedä, riittääkö varmat mielen rahat. Että joo, se on. Se on aina oma lukunsa sitten, että onko ne päivärahat tullut viime viikolla vai jo aiemmin. Ei välttämättä riitä. Let's go for the last shooting day. Näin matka jatkuu. Jatkamme Pariisiin tänään myöhemmin. Ja nyt vielä edessä siis viimeinen treenipäivä Strasbourgin kauniissa kevätsäässä. Täällä on ihan lämmin ilma vetää karjua ja sillä me vissiin aloitellaankin vähän kovemmilla harjoituksilla tänään, mitä on aiemmin tehty, että 30 putkea, jos ei ole kympissä, niin sitä aloitetaan alusta. Mitäs on ensitunnelmat tästä harjoituksesta Samilla? Puhut siitä karjureenistä. Siitä juu. Ei mitään. Pystyy vetämään aika helposti. Niin, kyllä se sieltä luonnostaan tulee, kun se on aiemminkin monta kertaa tehty, niin ei tarvitse sillä lailla pelätä. Sain tuossa matikan tentin tuloksi. Erittäin tyytyväinen. Me läpi mennään. Noniin. Ei helvattu. Ai vitsi. Se on aina hienoa, että koulu luistaa. Ja matka taittuu täällä pienessä aamuruuhkassa. Onneksi se kuski on kokenut ja hän osaa pitää hauskaa myös liikenteessä. Mitäs sika-asasto pitää tästä ajotyylistä? No kyllähän sä pelottako itse olen. No niin Sami, mitä kova ampuja tekee tässä vaiheessa? Kello on 8.40 ja karjua saa aloittaa ampua vasta 20 minuutin päästä. Miten valmistaudut? Juuri näin, että aamulenkit hän on jo tehty ja Mika ne söi siinä aamupalan lomassa, mutta minä ja Sami vähän käytiin herättelemään. Ja se on aina hyvä startti päivälle, niin pääsee kehokin liikkeelle. Eipä siinä, aletaan sahaamaan lisää ja homma etenee. Täällä meillä on lähdössä Jani suurentaa ampumaan. Jani, minulla on kädessäsi sinun karjuase. Voisitko jotain kertoa siitä? Erittäin hyvä ase. Isältä ollut lainassa jo useamman vuoden, eli faijahan täällä on ampunut jo aika pitkään. Ja tykännyt on kyllä, että paljon on ennätyksiä hajotettu ja tullaan vielä hajottaankin. Että hieno vehje ja tässä on käytössä tämä Väätäisen Juhalta ostettu Feinberg Baun tukki, eli vähän modailtu, niin sinne on saatu palikalla sovitettua raudat kiinni ja se on ihan käypä peli. Kyllä. Mikä on sinun ennätys tuolla aseella normaalia sekajuoksuilla? No, normaalijuoksuilla 592 Luhangassa ja sekajuoksuilla varmaan 387. Selvä. Oletko voittanut mitään arvokisaa mitalleja tuolla aseella? Joo, kyllä MM-hopeeta kaksin kerroin Tukholmasta 2012, eli ne on taskussa. Ja kunhan jotain bronssejakin ehkä tullut, en ihan ole varma. Niin paljon mitalleita tullut, että ei edes muista. Ei sitä enää edes muista. Mutta me lähdetään reenaan. Selvä, näkemiin.
Okei, nyt ollaan ammutettu Jannua noin 60 laukauksen verran. Sen pitäisi saada 30 kymppiä putkeen. Ja teki sen ihan milloin vaan, mutta vittu ei nyt. Se on nyt ampunut noin 70 laukausta. Mennään katsoa mikä on tilanne. Mä kävin just ampumassa ja enkä tuhlannut kuin 30 patia. 30 patia. Mä en tuhlannut sen enempää, koska ne kuulot on kalliita. Eli ammuin suoraan sen 30 kymppiä. Nyt on Sami Heikkilä ammuntavuorossa. Mennään katsomaan. Moro jätkät. Mennään katsomaan, mitä hän siellä tekee. Sami täällä aloittaa 30 kymppiä harjoituksen nyt myös ilma-aseella ja keissihän alkaa aivan mallikkaasti eli kymppi kakkonen ja siitähän on hyvä jatkaa. Tosiaan aseen saa ottaa alas jos ei ole aivan varma että taulu näyttää laakin jälkeen tuolta ja itse to shoot 30 shots making 30 tens in a row. If not Poronusio's gonna do something. That's the case, and Maxim will be coaching all the time you shoot, and it's easy when you just take it calm. Jaha, ja Mika täällä vähän ottaa lepiä, eli äsken pieni vatsassa kierähdys, ja parempi mennä vaaka-asentoon, ettei pyrin mennä halaamaan posliiniin. Mutta kestämisiä sinne. And good luck. Okay, that was the you. Was that the siders? Yeah, it was the siders. Now he starts and I'm watching him. We're all behind him. Just wait 2 seconds. And there will be music. No. Okay. It will be for the next time. Let's start. Attention. So. 3. Näin se alkaa. 2. 1. Start. Tämähän on tehty tuhansia kertoja aikaisemminkin, joten eihän tässä mitään uutta. Samaa kakkaa eri paketissa. Jaha, ja tästä ampumaradasta viimeinen katsaus. Toivottavasti vielä tullaan takaisin. Eikö vaan? Joo, mikäpä ettei. Niin kyllä se sen verran hyvä rata oli ja hauskaa, että aina sitä on kuitenkin mukava ampua, kun ei itse tarvi hirveästi siivota jälkeä, niin saa sitä lukkoa vedellä edes takaisin, ihan miten tykkää. Kyllä tätä
tätä rataa voi suositella, niin kiväripistoli ampuu minkin. Ne oli tietysti liikkuvammalli ampujen paratiisi, mutta sopii myös kiväri- ja pistoli ampuille. Ehdottomasti oli sen verran laatulaitteet kuitenkin. Eipä siinä, aurinko paistelee jo ja vähän itse uskalsin shortsia laittaa jalkaan täällä vielä. Pelätään ilmastoa niin kylmyyttä, mutta luultavasti sitä tuolla takapenkillä kelpaa nukkua ihan shortseissakin. Pariisi kutsuu illalla vielä salille, eikö vaan? Illalla salille ja pidetään pari paussia tästä itse päälaista ja käydään tsekkaamassa Pariisin keskusta ja Disneylandin ihmeellinen maailma. Laitellaan. Siellä vähän kieli lipoo jo huulia siihen malliin, että vappu on tulossa, saa nähdä. Vappu on myös Ranskassa ja näin se menee. Juuri näin. Jep. Ciao. Ciao.